Hei kaikille! Tällä videolla tehdään käsitöitä. Mä tarvitsin itselleni uudet pyjamahousut ja pikamuodin vastustamisen ja budjettiystävällisyyden nimissä päätin tehdä sellaiset itse. Löysin sopivan yksinkertaiselta vaikuttavan ohjeen Suuri käsityö-lehdestä ja tarkoitukseen soveltuvaa pehmeää trikookangasta Eurokankaan myymälästä. Hölmö kun olin, en muistanut ostaa kaavapaperia, joten kaavojen piirtämiseen käytin pöytälaatikossa lojunutta ohutta piirustuspaperia, joka hoiti asiansa oikein hyvin. Käsittääkseni ainakin täällä Suomessa on tapana, että kaavat piirretään itse käsityölehtien välistä löytyvien kaava-arkkien avulla sen sijaan, että tilattaisiin omien mittojen mukaisia valmiita kaavoja, tai ainakin olen tottunut tällaiseen itse. Nopealla googlettamisella en löytänyt tietoa siitä, missä päin maailmaa suositaan mitäkin tapaa, joten valaiskaa toki kommenteissa, mikäli tiedätte enemmän. Käytin kaikissa saumoissa kolminkertaista suoraa ommelta, joka joustaa kankaan mukana ja on myös vahvempaa kuin tavallinen yksinkertainen ommel. Molemmat tärkeitä ominaisuuksia, sillä näiden housujen pitää olla mukavat ja kestää paljon käyttöä.
Vaikka ompeleminen sujui ensimmäiseksi housuprojektikseni varsin hyvin, ei tästäkään selvitty ilman pieniä mutkia matkassa. Ompelukoneeni on ailahtelevainen sielu ja hänen pitää välillä päästää höyryjä kiukuttelemalla. Meidän luottamussuhteessa on vielä hiottavaa. Suurimmat virheet tein vyötärönauhan etukappaleen suhteen. Kuten huomaatte, kangas jäi hieman ryppyiseksi ja kaitalle sisäpuolelta hieman liian leveäksi. Mitoittamisessa on selkeästi vielä harjoiteltavaa, mutta toisaalta nämä ovat pyjamahousut eikä niiden tarvitsekaan olla aivan täydellisiä. Tässä ovat valmiit housut. Niistä tuli varsin sopivan kokoiset, ehkä jopa hieman liian isot, vaikka mielestäni piirsin kaavat oikeassa koossa. Vyötärö osoittautui käytössä aika löysäksi, joten kiristin kuminauhaa muutamalla sentillä ja suljin aukon käsin ompelemalla. Kiitos paljon kun katsoit tänne asti. Lisää käsityövideoita on odotettavissa tällä kanavalla myös tulevaisuudessa, joten paina tilaa-nappia ja kelloa sen vieressä, mikäli ompeleminen, neulominen ja muu näpertely on lähellä myös sinun sydäntäsi. Ensi kertaan!